Mulle rauha merkitsee sitä, ettei tarvitse pelätä. Siinä, että rauha mä arvostan eniten, että mä voin käydä ihan normaalisti koulua ja nähdä ystäviä ja perhettä. Että on niinku kaikilla olisi vapautta ja se on tärkeetä, että voi tehdä niitä asioita, mistä tykkää. Me halutaan muistuttaa, että rauha ei ole itsestäänselvyys. Me halutaan tuoda sotaveteraanit ja turvapaikanhakijat yhteen keskustelemaan rauhan merkityksestä heille. Mitä sitten on näillä kofiin pulla? Se on edelliseen vielä. M-I-R-A. Joo, terve. Ne ei olla oikein innokkaasti kyllä sodittu, mutta pakkohan oli. Kun mä olen nyt 93-vuotias, niin mulla ei tämmöistä nuoruutta ole ollenkaan ollut. Mä olin sotilaspoika. Mä olen Irakista ja mun perhe vielä siellä. Siellä vielä. Irakista? Joo, joo. Olen ollut yliopistossa. Mä oon opettaja. Opettaja. Mä oon opettaja. Joo. Sinä olet saanut Suomessa turvapaikassa. Joo. Se on hieno homma, eikö se? Se on, joo. On the day of which I born until I left Afghanistan. Until that time, yeah. Every day I had heard the voice of explosion, the voice of gun, the voice of build, and crying. All the time was this kind of killing, explosion. Kind of. It was the reason of war. Isä oli, tai isän äiti ja isä oli yksi torppari sitten, ja niillä ei ollut mitään oikeuksia torppareilla. Velvollisuuksia vaan. So there were basically these people, I guess they're called crofters, who didn't own land, and but they like lived in Finland. And now that we think about it, if that happened again, it would just be very bad. At the moment, like this situation, we have the asylum seeker and the reception center that we live. We feel some kind like this, so how do we can keep ourselves to stay in Finland and save life, to have a safe job, to continue our life peacefully. No, voiko kysyä, että mitä rauha niin kuin merkitsee? Niin kuin, että rauha on ihan relidehto. Joo. Ja sodat on keinotekoisia ja valtaus tarkoituksessa tehtyjä. Vallottaa siis vaikutusvaltaa. Entäs vaikka sodan jälkeen, kun oltiin niin kuin jo vähän rauhoituttu, niin millaista se oli palata, niin kuin, tai millaista se oli palata takaisin arkeen vähän niin kuin? No, enpä tiedä. Helpottavaa se oli. For me peace is like love, freedom, free speech, free choice, free right. Kaikille niillä rauha ei ole kuitenkaan aina ollut itsestäänselvyys, vaikka se meille on ollut, niin ehkä se, että ymmärtää sellaisia ihmisiä nyt paremmin, joille se ei ole aina ehkä ollut itsestäänselvyys. Like we had before some situations like this, about war and peace. So I got like to know more things that I didn't know before. So it's like open my mind more about how people live and how it goes with people everywhere. No, et on muitakin vaikeita asioita kuin esimerkiksi koulu ja pystyy helpommin tutustumaan ihmisiin ja ettei aina kannata niinku vaan katsoa ihmisiä silleen, että ulkonäön perusteella, että pitäisi tutustua paremmin. Kun rauha eteen on tehty paljon työtä ja siitä pitäisi olla niinku tosi kiitollinen, että Suomi on nyt sellainen, mikä se nyt on. Kiitos paljon kaikille, että me saatiin tulla tänne. Ja kiitos. Oli kiva, kiitos. Kun olitte mukana tässä meidän projektissa.
usko tulevaisuuteen, niin kuin olen vahvistanut. Että nämä nuoret tulevat ja varmasti hoitavat että asiat sitten. Että kaikki menee niin kuin parhaaksi nähdään.